vasen serpo, älä. Huomio, oikein 2, älä. Vasen 4, pitkä, oikein 6, älä. 40. Vasen 6, älä. Oikein 6, älä. 40. Vasen 6, älä. 200. Vasen 6, älä. Suoraan 60, yli. Suoraan 100. Oikein täys, suoraan 300. Suoraan, huomio, vasen laita, suoraksi, oikein 270, vasen 5, pitkä. Oikein 2, älä, 200. Vasen 2, älä, 200. Suoraan, huomio, oikea laita, suoraksi, 120. Oikein täys, 300. Suoraan, 350. Huomio, oikein 2, leikkaa, 30, oikein täys, 160. Vasen täys, 140. Oikein täys, suoraan, huomio, vasen 6, yli, hyppy, 250. Vasen laita. Oikein täys, huomio, oikein 2, 100. Vasen 6, leikkaa, 140. Oikein 6, pitkä, 80. Huomio, vasen 6, pitkä, 70. Vasen täys, 120. Oikein 6, pitkä, suoraan, 250. Vasen täys, 100. Yli, vasen täys, 50. Oikein 6, pitkä, suoraan, 180. Huomio, oikein 2, leikkaa, 140. Suoraan, 60. Huomio, yli, oikein 2. Keskeltä, 120. Vasen täys, 60. Huomio. Vasen 2, älä, 140. Suoraan, 120. Oikein 2, leikkaa, 140. Suoraan, vasen täys, leikkaa, 80. Suoraan, 250. Suoraan, 100. Suoraan, oikein täys, 80. Huomio, oikein 2, älä. Huomio, vasen 6, yli, hyppy, 250. Vasen laita, oikein täys, suoraan, 150. Suoraan, 120. Varo, oikein 6, älä, 120. Huomio, vasen 6, älä, 70. Huomio, vasen 2, 40, oikein täys, yli, suoraan. Suoraan, kapenee, 50. Vasen 6, pitkä, oikein täys, 120. Huomio, oikein 2, älä, 50. Varo, vasen 5, älä, 250. Vasen täys, älä, 80. Oikein 2, älä, 100. Oikein laita, vasen 2, leikkaa. Oikein 6.
Maali.